Tässä taukotreenissä käydään läpi lantion hallintaa. Lisäksi haetaan hyvä hallinta myös siihen askelkyykkyyn. Ja sitten vielä kolmantena liikkeenä tehdään rintarangan avaava harjoite. Mutta lähdetään lantionhallinta liikkeestä käyntiin, eli tehdään eteen taivutus seiste. Eli asettaudut tänne lantion leverille jalat, haet hyvän tuen keskivartaloon, eli vedät napaa kevyesti sisään, aseta kädet ristiin harteille ja täältä lähdet kallistamaan ylävartaloa alaspäin. Niin, että tämä selän hallinta säilyy, selkä ei lähde pyöristymään ja toisaalta lantio ei kallistu niin, että alaselkä menee notkolle. Eli vatsa kevyesti sisään, kallistat alaspäin sen oman hallinnan mukaan niin pitkälle, kun pystyt säilyttämään selän asennon neutraalin. Eli pikkasen voit ohjata painoa enemmän kantapäille tai alaslaskuaikana ja sieltä nouset ylös. Eli sisäänhengityksellä alaspäin, hyvä tuki keskivartalossa, uloshengityksellä nouset ylös. Sisäänhengityksellä alas ja ojennat lantio suoraksi, ylävartalo suoraksi uloshengityksellä. Ja tehdään vielä yksi kerta. Eli sisäänhengityksellä alas ja uloshengityksellä ylös. Eli tässä tosiaan tärkeää se, että haet sen hyvän hallinnan sinne lantion alueelle. Lantio ei lähde kallistumaan, alaselän notko ei kasva, toisaalta lantio ei lähde pyöristymäänkään. Eli selkä hyvässä asennossa. Toinen liike, eli tehdään askelkyykky. Ja askelkyykyssä nyt tärkeää on se, että sä linjaat täällä astuvan jalan polven tänne varpaiden kärkien kanssa. Samalle pystysarjalle linja, niin että polvi ei pääse kiertyyn tuonne sisäänpäin. Ja sieltä ponnistat ylös. Eli astutaan eteenpäin, keskivartalo tiukkana ja sieltä ponnistat ylös. Ja sama sivusta päin vielä, eli kun astut eteenpäin, niin keskity siihen, että täällä selkä pysyy suorana, hartiat kevyesti takana, eli se asento on ryhdikäs, kun teet näitä askelluksia. Ja omien voimatasojen mukaan teet sen liikkeen niin, että pystyt hallitusti ponnistamaan sieltä ylös. Se etumaasjalan polvi ei pääse kiertymään sisäänpäin. Eli keskivartalo on aktiivisena, napa kevyesti sisällä ja sieltä askel eteen ja ponnistus takaisin. Ja tehdään vielä pari hyvää toistoa molemmille puolille. Varpaat eteenpäin, molempien sekä etu- että takajala varpaat eteenpäin. Ja sitten vielä kolmantena liikkeenä tehdään rintarangalle avaava harjoite, eli aseta kädet tähän rintalastalle ja päästä täältä lapaluut liukumaan sivuille, pyöristä ylävartalo. Ja sieltä lähdet vetämään hartiat taakse, avaat reilusti rintakehää, puristat lapoja yhteen. Eli uloshengityksellä pyöristä ja sisäänhengityksellä avaat. Uloshengityksellä pyöristät. Sisäänhengityksellä avaat. Voimakas veto lapoja yhteen siellä avauksen lopussa. Ja hyvä tuki keskivartaloon myös, eli yritä keskittyä siihen, että sä avaat rintakehää ja alaselkä pysyy samassa asennossa. Ja 12 vielä.